Hyvää uutta vuotta täältä Taipeesta. Aika vähän reflektoida tätä reissua, mikä on ollut ihan mieletön. Eli tosissaan mä oon nyt ollut täällä 10 päivää. Ja tehnyt ihan sikana kaikkea ja käynyt vaikka missä. Nyt mä makaan täällä puistossa, joka on kans aika mieletön. Täällä on 26 astetta lämmintä. Ja tänään on tosissaan tammikuun 1. päivä. Ja en oo ikinä ollut eläessäni missään paikassa vielä, missä on tammikuussa näin lämmin. Oikeastaan koko reissuajan on ollut ihan tosi hyvät ilmat. Ei valittamista. Täällä on ihmiset toppatakeissa ja ukseissa kävelee ympäriinsä ja katsoo mua vähän oudosti, kun mulla on tällainen sortsit ja toppi, mut ei voi mitään. Ei täällä pystyisi olemaan yhtään edes pitkähiasessa, koska täällä on ihan sairaan kuuma. Täällä näitä palmuisit. Näette katveessa mä täällä makaan jossain nurtsilla. Sitäkin katsotaan vähän oudolla, mutta ei voi mitään. Tää on mun vika Taipei-päivä. Mä lähden kohta parin tunnin päästä kentälle. Ja sit mulla on se vaihtolento siellä jossain Hornokuusessa, missä mä joudun kärpänen. Jos mä joudun 8 tuntia sitten venailemaan, todennäköisesti varmaan nukun siellä kentällä. Ja ei hirveästi houkuta, mutta rahat on vähän lopussa. Ei ollut mikään halpa reissu. Mutta ei se mitään, kaikki oli kyllä ihan joka penni arvosta. Ihan sikakivaa oli. Mitäs mietteitä Taipeesta ja Taiwanista? Ihan huikea paikka. Voisin muuttaa tänä vaikka heti huomenna. Ihmiset on tosi kivoja, ihania, ystävällisiä. Tosi monessa paikassa puhutaan englantia. Ihmiset on tosi avuliaita, ne tulee heti auttamaan, jos tarvii jotain ihan pyytämättäkin. Tietysti täällä on tosi hyvä ilmat, lämmintä, kaunista puistoja ja vuoria ja mitä. Ja pieni paikka, mikä tekee siitä paljon lähestyttävämmän kuin vaikka esimerkiksi Pekingistä, joka on ihan valtava. Mutta tänne pitää varmaan sitten palata, koska tosissaan tänään on viimeinen päivä. Niin pitää sitten joskus lähitulevaisuudessa tulla tänne. Katoin just, että helmikuussa olisi esimerkiksi Lantern Festival täällä, mutta meitsi on silloin siellä Australiassa. Kuitenkin sitten eiköhän sielläkin on ihan kivaa sitten. Mutta tosissaan näihin kuviin jälleen kerran tällainen postaus tällä kertaa jo reissuvideota sit odotellessa. Se tulee sit perästä. Mutta tällaista tällä kertaa. Pieni lisäys vielä, mä vannon. Tästä tuli äsken yksi pappa ja sit semmonen, tai ei nyt hirveen vanhoja ollut. Tuli mies ja nainen tähän ja sit ne tuli toivottaa hyvää uutta vuotta ja sanoi, että ne haluaa jakaa niiden rakkautta kaikille, että ne jakaa ilmaisia halauksia ja sit ne oli ihan innoissaan, kun mä halasin niille ja toivottavasti hyvää uutta vuotta. Tällaista täällä. Nyt mä oon saanut uuden vuoden halauksen. Ihan kiva.